16 hevosvoimaa, 70 newtonmetriä vääntöä ja huippunopeus 70 kilometriä tunnissa. Melkoisia lukemia polkupyörälle. Grape G12S on erikoisen näköinen ilmestys. Sähkömoottori sijaitsee takapyörän keskiössä ja akusto on piilotettu massiivisten katteiden sisään. Pyörässä on paljon viimeisintä tekniikkaa. Käyttäjä tunnistetaan sormenjäljen perusteella ja toimintoja ohjataan kosketusnäytölliseltä ajotietokoneelta. Tekniikalla on hintansa. Pyörä painaa 49 kiloa ja maksaa reilut 9000 euroa. Kadulla ajeluun pyörästä löytyy kaksi ajotilaa. Street-asetus rajoittaa tehon 250 wattiin, jolloin peukalokaasulla säädeltävä sähköapu tekee tasaisella tiellä polkemisesta hieman normaalia kevyempää. Ylämäissä tämä asetus lähinnä kumoaa pyörän normaalia suuremman painon. Nyt on kaasupohja striittimoodilla ja aika raskasta tää on. Ei oikein kuule mihinkään. Otetaan ekokäyttöön. Nyt tää menee oikeasti jo kevyesti. Katuajon tehokkaampi ekoasetus antaa apua 1 kilowatin teholla ja tekee ajamisesta huomattavasti vaivattomampaa. Tehokkain power-ajotila vapauttaa käyttöön kaikki 16 hevosvoimaa, jolloin pyörästä tulee todellinen offroad-tykki. Jotta saisimme pyörän todelliseen testiin, annoimme sen ammattilaisen käsiin. Oikea mies tehtävään on Suomen menestynein alamäkipyöräilijä, nykyään maastopyöräenduron maailmankappia kiertävä Matti Lehikoinen. Meillä on nyt tässä paikalla vähän erikoisempi sähköpyörä, niin kiinnostaisiko lähteä kokeilemaan? Joo, ilman muuta. Tuossa näytti vähän rajummat laitteet, mitä nyt pikkasen koitti, että katsotaan miltä se tuntuu. Oli se aika outo, periaatteessa, kun sitähän ei tarvi ihan hirveästi polkea, että sä voit vaan niin kuin ajella sillä lämpimiksi, ei pelkästään sillä peukkukaasulla. No oli se aika niin kuin hurja, kun ajat tuon puitten välissä. Sitten se on niin kuin fillari ja sillä päässä 70 tuon puitten välissä. Se tilanne nopeus yllätti. Et luulee vähän, että ajaa pyörällä, mutta sitten ei ajaa kuitenkaan. Ja varsinkin, jos on sillä tehokkaimmalla asetuksella, niin se lähtee sieltä niin kuin paukusta heti. Ne seuraavat asetuksensa silleen, että miksi ne on, koska ei ne ole yhtään kivoja. Et kyllä sä haluat kuitenkin ajaa sit sieltä teholla koko ajan, että sä löydät sieltä. Mutta sitä pitää vaan oppi käyttää. No onhan se, kun se on polkupyörä, niin sitten se on polkupyörän jousetus ja polkupyörän jarrut ja polkimet. Niin se on vähän niin kuin, että alkaako se sitten olla enää balanssissa. Varsinkin kun ajoit jossain patikossa, että sitten kaipaisi sitä, että siellä olisi vielä enemmän joustoa. Mä en oikein osaa kategorioida tuota. On se niinku sähköpyörä, mutta ehkä se ei ihan kuitenkaan ole. Se on vähän enemmän kuin sähköpyörä. Sulla voi olla vähän vauhti ja sit se lähtee ihan kaasusta keuli. Et ei, en mä tiedä. Ehkä sähköpyörä ei pitäisi olla tommosen antallekin mutsille, että hei tässä on sulle sähköpyörä, etkä kaupassa, niin on se ihmeessä.